Kello on 14 yli 12. Siinä oli päivän sää. Ja seuraavaksi yö, aamu, aamu yö radio ja juontajana Mari. Hyvää yötä jälleen, rakkaat radiokuuntelijat ja rauhaisaa yön pimeyttä. Tänään meillä on aiheena yrittäminen ja pimeä työ, joka lienee sattumaa ohjelmamme ajankohdan kanssa. Tervetuloa lähetykseen nenäalan tutkija Topi Kuusineen Tampereen yliopistosta. Kiitos. Nenän kaivuu on vasta rantautumassa Suomeen elinkeinoharjoittamisen muodossa. Miksi vasta nyt? No, suomalaiset ovat aina halunneet pitää fyysistä etäisyyttä, mutta pikkuhiljaa avautumassa nenän kaivuun ulkoistamiselle. Toki yrittäjä on ollut aiemminkin, esimerkiksi 1800-luvulla Suomeen tuli Saksasta nenänkaivuyrittäjä Hans Gutterdotter. Hän oli suosittu lähinnä varakkaissa suomenruotsalaisissa piireissä, mutta hän päättikin myöhemmin siirtää toimintansa Ruotsiin nenäkkäisempiin piireihin. Suomalaiset eivät siis olleet vielä valmiita tällaiselle? Ei. Vasta sodan jälkeen, kun elintaso nousi, ala alkoi pienimuotoisesti tulla tiettyjen piirien tietoisuuteen, eli nenänkaivu ei alkanut Suomessa sormia napsauttamalla. Saatiin odottaa siis koko 1900-luku, että nenänkaivun ulkoistaminen sai kädensijaa Suomessakin. No, todellakin. Nyt vasta ollaan heräämässä muutokselle. Esimerkiksi nenänkaivu kehä ykkösen ruukissa on ollut suurinta kasvualustaa yritystoiminnalle 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen lopulla. Ihmiset haluavat palvelua. No, minkälaiset näkymät ovat nenänkaivuyrittäjillä muualla Suomessa? Toimintakulttuurin muutos on selvästi havaittavissa muuallakin. Ihmiset ovat nykyään helpommin lähestyttävissä maakunnissakin. Moni kunta on tehnyt ostosopimuksen ja esimerkiksi julkisessa liikenteessä kasvu on ollut tänä vuonna suurinta. Myös terveydenhuollossa on herätty tähän. Esimerkiksi Siilijärvi on ulkoistanut terveyskeskuksien odotustilojen nenänkaivun kokonaan. Suurin syy tietysti hygienia. Aiemmin nenänkaivukieltoja annettiin monissa terveyskeskuksissa ja tämä tietysti vaikutti terveyskeskuksen palveluilmapiiriin. Joo. No, minkälaisia uhkia näet alalla? No, koska ala on kasvanut useana vuonna, moni on haistanut tässä helpon rahan. Juuri hiljattain jäi kiinni ukrainalainen nenänkaivuvälityskopla, joka oli salakuljettanut Kuusamoon kaivamaan laittomia neniä. Lisäksi Aasiassa on tiedostettu nenänkaivun taloudelliset mahdollisuudet Euroopassa. Sillä meillä länsimaalaisilla on keskimääräistä isommat nenät. Euroopassa ja Suomestakin on matkustettu itään solmimaan valeavioliittoja, vaikka selvästi myöhemmin on todettu, että tapaukset ovat selkeästi pelkkä hyväksi nenänkaivutapauksia. Miten asiaan puututaan? Avioliittotapauksen vaikeampi puuttua, mutta laittoman maahantulon rajavartiosto on kouluttanut useita nenäkoiria, jotka haistelevat erityisesti maahantulijoiden sormia ja pystyvät erottamaan, onko se ollut jonkun toisen nenässä. Usein koiraa yrittää hänemään kuljettamatta sormia peräsuolessa, mutta koira kyllä tunnistaa eri hajut. Mielenkiintoista. Kiitoksia tästä haastattelusta, Topi Kuusinen. Kiitos, Maria.